Vaan jos tää hyvin menee, niin kanoja enää odottaa. Tai sit kun saadaan viimeinen letku, niin vetää tyhjäksi, jää tuohon letkuun, niin tulee näkyviin. Joo. Eikö niillä ole vaikeuksia sitten päästä tuonne jäälle? Ei. Mutta säilyy. Joo, kyllä täältä näin sitä katsotaan. Aika lisää näköä. Hirveä mökkä. Se on oikein kunnon lötkä. Ota. Ei kun sulla on video. Ah. No. Se on hirmu se iso. Oi, miten komia on. Wow. Siinä on kato kunnon, Anteeksi. kunnon mörkö. Sinne vaan nyt. Aika isoja kohta. En halunnut mennä. Huonekin.